Jokainen kristitty on tässä maailmassa Jeesuksen suurlähettiläs. Älä anna kenenkään ottaa sinulta pois tätä oikeutta olla Jeesuksen lähettiläs. Tässä tarvitaan koko kristikuntaa. Jokaisen on hyvä löytää se oma paikka. Mitä minulle merkitsee se, että mun elämäni suuri tarkoitus on tuoda kunniaa Jeesuksen nimelle ja elää hänelle. Siinä meidän ihmisyytemme toteutuu se, mitä varten me olemme luotu tähän maailmaan. Elämään Kristukselle ja elämään Jumalalle. Tätähän kutsutaan ainakin omassa luterilaisessa kirkossani kaikkien kristittyjen yhteiseksi pappeudeksi. Tämä ei ole vain joidenkin virkaan vihittyjen tehtävä elää Jumalalle kunniaksi, vaan meidän kaikkien kristittyjen. Älä anna kenenkään viedä sulta pois tätä suuremmoista etuoikeutta olla Kristuksen lähettiläs ja jopa Kristuksen pappi tässä maailmassa.